Jotenkin tuntuu, että sekään ei, että hyvän asian puolesta tai jotain huonoa asiaa vastaan kokoonnutaan ja marssitaan, että ne on tarpeellisia, mutta nekään ei tunnu kantavan. Että en tiedä oikein, että minkä näköinen agenda se pitäisi olla, mutta jotenkin siinä pitäisi olla kyllä, ja miten sitten edetä, mutta semmoista konkreettista sisältöä ja myös niin kuin selkeää tietoa. Onko se sitten näitä, mitä tuli tosiaan nämä eettiset kysymykset, jotka, että mitä seuraa näistä erilaisista päätöksistä? Toisaalta aina ajattelee, että no, kyllähän ne tiettävät nämä, jotka päättävät, että ne on esillä, mutta mietin ihan tuossa alussa, kun kysyttiin siitä toimijuudesta, miten sitä kehittää, ja mulla oli aika mielessä, mutta en tuossa unohdin sen sanoa, että sekin toimijuuden että ihmisen toimijuus kehittyy, niin meillähän on semmoinen ajatus myös, että yhteiskunnassa, että kun me pannaan tiukemmalle niitä ehtoja ja vähemmän niin kuin rahaa ja ikään kuin sillä lailla aktivoidaan, niin se ikään kuin sitä kautta vastuuttamalla ja kiristämällä se kehittyy. Mutta tosiaan niin kuin se, että me niin kuin nähdään, että se on vähän erilainen tie. Mutta että miten näitä toisi esille? Tämä menee vähän sivuun, mutta eilen illalla katsoin Yle 90 vuotta sitä keskustelua. Ja musta se oli niin kuin pitkään aikaan niin kuin oikeasti semmoinen hyvä keskustelu, jos keskusteltiin ja siinä tuli semmoisia erilaisia asioita ja näkökulmia esiin, eikä se ollut sitä juupas eipäs tai semmoista heittoa, mutta että mikä foorumi tämmöiselle sitten näissä kysymyksissä, jotka nyt on tässä sosiaalityössä ja ihmisten arkeen liittyy.